Sunnuntai tulilla. Vesihauteesta on kyse nyt, niin mitä se tarkoittaa? Niin tässä nyt näkyy, että se on lähes kiehuvaa vettä. Ei näyttänyt tällä lailla, kun katsellaan, niin se pikkasen kuplii, mutta ei kiehu kuitenkaan. Niin tämä on vesihaude. Sinne laitan nyt tämän Snellmanin grillimaastetun Spare-kripsin. Tuliko liikaa vettä? Tämän nyt tänne ihan näin. Kello on tällä hetkellä 6:40 aamulla. Ja annan ainakin tuonne 12 asti olla. Katsotaan sitten miltä alkaa näyttämään. Sulaako muovit kattilaan ja muuta. Niin. Palaillaan tossa myöhemmin.